kiire toi 6 jälkeinen kohta, niin sit se niinku hävisi. Niin ja siis kyllä mä ratiksessakin menisin koko ajan ohjata 5. Se oli niinku liian jyrkkä toi kymppi. Tai niinku, että mä en tehnyt sitä valssia oikein siinä ratiksessa. Niin myös pitänyt kääntyä enemmän. Ja hei, kyllä mä siinä vaiheessa, kun mä näin, että 5 on numero eessä ja koira on minun vierellä, että ei ole enää niinku... Niin, mitään tehtävissä. Ei ole mitään tehtävissä. Se tietää muuta.